kaa taas tää some paska. Oli se sit sota tai et raiskaa lasta. Aina löytyy niitä, jotka valittaa jaksa. Kun ei asiat menny niin kuin haluis. Taska! Nyt on otsikoissa nää terrorismiuutiset. Miks tappaa pitää, ku ois joku tautinen? Siit joku jaksa jauha sitä, ettei saisi laittaa profiilikuvaks kuvaa, joka liittyy Pariisiin. Koska Syyriassa on sama tilanne koko ajan. Ei jumalauta, missä menee raja? Kaikki saa mun mielestä surra mitä suree. Se ei varmaan oo kenenkään toisen murhe. Kyllä mä ainakin haluun tukea kansaa, joka siellä suree menetetty maansa. Mä voin ainoastaan ja vaan kuvitella niin, miltä tuntuu kun se menee tunteisiin. Terroristit hyökkää, paina pääsi alas. Ihmiset hyökkää, vaan overi valas. Kaikki tää paska sais pikkuhiljaa loppuu. Täällä on ihmisiä, jotka kuolee jo kohtuu. Terroristit hyökkää, paina pääsi alas. Ihmiset hyökkää, vaan overi valas. Kaikki tää paska sais pikkuhiljaa loppuu. Täällä on ihmisiä, jotka kuolee jo kohtuu. Mitä vittua pitää alkaa somessa raivoa? Mulla on jo Ranskan lippun kuva, en oo ainoa. Ymmärrän kyllä, et esim. Syyriassa eläminen on täyttä paskaa. Mut miksi suomalaiset raivoo sitä somessa toisille? Miksei oltais sama kansa? Ymmärrettä surua ja ahdistustamme. Es joku vois yhdistää kansaamme. Kaikki kuolee aikanaan, mut miks pitää toista alkaa tappamaan? Mitä se itää? Nyt suomalaiset somessa perkele! Kuunnelkaa edes välillä toisianne. Puhallettais yhteille ja oltais tukena silloin kun oikeesti joku tarvii apua. Tappelu aina täällä tappelun perää. Pakko sano kansalle, koita vittu herää! Terroristit hyökkää, paina pääsi alas. Ihmiset hyökkää, vaan overi valas. Kaikki tää paska sais pikkuhiljaa loppuu. Täällä on ihmisiä, jotka kuolee jo kohtuu. Terroristit hyökkää, paina pääsi alas. Ihmiset hyökkää, vaan overi valas. Kaikki tää paska sais pikkuhiljaa loppuu. Täällä on ihmisiä, jotka kuolee jo kohtuu. Terroristit hyökkää, paina pääsi alas. Ihmiset hyökkää, vaan overi valas. Kaikki tää paska sais pikkuhiljaa loppuu. Täällä on ihmisiä, jotka kuolee jo kohtuu. Terroristit hyökkää, paina pääsi alas. Ihmiset hyökkää, vaan overi valas. Kaikki tää paska sais pikkuhiljaa loppuu. Täällä on ihmisiä.